Moi. Mut mitä kuuluu? Hyvä. Mitäs sulle? Ja kaikki ok. Joo. Minä olen jo oppinut suomea 2 vuotta, mutta minä en ole koskaan tehnyt videota suomea. Ja silloin kun minun Serbian opettaja kertoi minulle, että hänellä oli kaveri Suomesta täällä Novi Sadissa, minä mietin, että se olisi hyvä mahdollisuus tehdä videon suomeksi. Joo. Joten sinne asut täällä, niinkö? Joo, tällä hetkellä kyllä asun täällä Novi Sadissa. Tällä hetkellä. Joo. Miten kauan sinä aiot jäädä tänne vielä? No itse asiassa mä oon nyt juuri lähdössä tässä ihan kohta ensi maanantaina. Oikeastaan maanantaina jo? Joo. Aha. Ja miten kauan sinä olet asunut täällä? Tässä on melkein semmoisen 5 kuukautta, vähän 5 kuukautta? Joo. Okei. Ja mitä teet täällä? No mä oon nyt täällä vaihto-opiskelemassa. Mä opiskelen tuolla Novi Sadin yliopistossa biologiaa. Okei. Onko tämä Erasmus? Joo, Erasmus. Sinä olet Erasmus-opiskelija. Kyllä. Aha. Tiedä mitä, minulle on aika vaikea harjoitella suomea silloin kun minä matkustan, koska minä tosi harvoin tapaan jotakuta Suomesta. Niin. Tunnetko suomalaisia täällä Serbiassa vai oletko ainoa suomalainen tällä hetkellä täällä? No mulla on tiedossa, että joku yksi tyttö on Belgradissa, suomalainen, mutta en ole tavannut häntä. Ja täällä Novi Sadissa ei taatusti ole muita. Mä oon ainoa. Ainoa, okei. Joo, okei. Hyvä. Ja mistä olet kotoisin? No mä oon itse asiassa kotoisin semmoista kaupungista kuin Lahti, joka on suunnilleen 100 kilometriä Helsingistä pohjoiseen. Mutta tällä hetkellä mä asun Joensuussa, jossa mä opiskelen. Okei. Ja minä olen tutustunut minä olen tavannut serbialaista täällä, joka on opiskellut Joensuussa. Joo. Ehkä siksi on tämä vaihto, niin kuin Joo, kyllä. Novi Sad ja Joensuu. Joo, kyllä. Mä itse asiassa tunnen kanssa, täällä on ainakin semmoinen 8 ihmistä, jotka on ollut itse asiassa mun yliopistossa Suomessa vaihdossa. Ja se oli osittain se, minkä takia mä itse tulin tänne, koska mä tapasin heidät. Ja he sanoivat, että olisipa tosi hauskaa, jos sä tulisit Novi Sadiin. Ja sitten mä tulin. Ja mitä he opiskelivat täällä, siellä Suomessa? Suurin osa opiskeli biologiaa myöskin, mutta sitten muutama opiskeli myöskin maantiedettä, eli geologiaa. Aika mielenkiintoista. Joo. Ja se on hauska, että sinä asut täällä nyt, ei tällä hetkellä, mutta että sinä opiskelet Joensuussa, koska silloin kun minä olin Rovaniemellä, minä olen tutustunut japanilaiseen, joka on asunut Joensuussa, mutta minusta tuntuu, että hän ei tykkää tästä kaupungista tosi paljon. Se on ehkä naisen vuoksi. Minä en tiedä tarkalleen miksi, mutta ehkä sinä voisit kertoa minulle enemmän asioita Joensuusta. Joo, no siis Joensuu on kyllä aika pieni ja se on aika syrjässä, koska se on aika lähellä itärajaa ja aika monet Suomen suuremmat kaupungit on rannikolla. Niin se on vähän niin kuin semmoinen niin sanotusti villikortti, jos näin voi sanoa, että ihmiset ei oikein niin kuin välttämättä edes Suomessa tiedä siitä kaupungista hirveästi mitään, eikä pidä sitä hirveästi minään. Mutta mä itse kyllä ainakin pidän siitä paljon enemmän kuin sieltä mun syntymäkaupungista Lahdesta. Ihan sen takia, että ne ihmiset siellä on paljon avoimempia, huomattavasti avoimempia, tosi niin kuin ystävällisiä ja lämpimiä. Ja sen takia mä oon kyllä viihtynyt siellä tosi hyvin itse. Mutta tietysti jos kaipaa niin kuin suurkaupunkia, niin sitähän se ei niin kuin missään tapauksessa ole. Selvä. Ja joo, se on tosi lähellä Venäjän raja, niinkö? Joo, no siitä on joku
olisiko siitä semmoinen 80 kilometriä. Asuvatko suunnilleen. paljon venäläisiä siellä? Kyllä siellä asuu jo aika paljon ja aika paljon venäläisillä on kesämökkejä siinä lähistöllä kanssa. Ja sitten sen näkee myös niinku kaupoissa, kun tosi paljon ne tekee Venäjän puolelle sitä, että ne niinku tulee kauppaan Suomen puolelle, kun ne haluaa ostaa niinku suomalaisia elintarvikkeita. Sitten ne tulee semmoisten isojen pakettiautojen kanssa ja ostaa jotakin 30 laatikkoa valmis perunamuusia ja mitä kaikkea. Se on hauska katsella niitä, kun niillä on aina 4 kärrykukkuroillaan kaikkea mahdollista tavaraa. Minäkin olen nähnyt sellaista. Minulla on vielä yksi kysymys. Miten sanotaan minä Joensuussa? Koska esimerkiksi Helsingissä paljon ihmisiä sanoo mä. Joo. Minä olen kuullut, että Pohjois-Suomessa sanotavat esimerkiksi mie. Joo. Entäs Joensuussa suurin osa paikallista sanoo myös mie. Mie? Joo. Okay. Mutta Mie, sitten, sie? joo, Okay. joo. Mutta sitten Keski-Suomessa siinä vähän niin kun menee lähemmäs keskemmälle, niin siellä on sitten niitä, jotka sanoo mää ja sää. Mä, sää. Kun Okay. Helsingissä ja myös Lahdessa, mistä mä oon, niin se sanotaan niin kuin tosi lyhyesti, että se on mä ja sä. Mutta Keski-Suomessa ne sanoo mää ja sää, kyllä. Aha. Ei se haita. Hyvä. Kiitoksia paljon. Joo, ei mitään. And keep watching our videos. Bye bye. Moi.